Elikkä siis, nyt on terät yläasennossa, terät ei ole paikalla. Niin tämä pääsee, kun kone heilahtaa, niin tämä pääsee näin helposti liikahtamaan tämä terämekanismi hyvin pienellä voimalla, jopa konetta jarruttaisi tai hypyttäisi. Nyt tässä asennossa, kun nämä pulikat on tänne eteenpäin taivutettuna, ei siis näin taaksepäin kuin nämä on tässä, niin tämän terämekanismin saa tuonne paikalleensa. Mutta se ei pääse joustamaan nyt sitten se terä, jolloin se taivuttaa tämän putken, mikä on täällä esteenä. Niin tämä ainakin on mennyt kerran ihan solmuun, se on jo kerran oikaistu ja nyt se on taas mutkalla. Eli maakunnassa on paljon tällaisia koneita, jossa tämä teräpaketti on tällä lailla näin. Silloin menee teriä aivan saatanasti. Ja tuo sulloja saa siipeensä, että sitä oikein itkettää, sitä ottaa niin kipiä. Jotenka tähän asiaan pitäisi jollakin lailla saada muutos, koska nämä menee liian helposti tuonne väärinpäin. Että tämä ainakin koulutuksessa pitäisi opettaa, että se pitää olla näin tämä paketti. Et ei oikeastaan muuta. Tässä on tämä, mikä haluttiin kuvata. Terät alas, painetaan nyt. Nyt tämä menee näin sievästi näin. Nyt on terät alhaalla, että periaatteessa tässä vaiheessa mä otan terät pois, kun mä ne poistan tuolta koneesta. Jos nyt sitten painaa nappia, terät ylös, painappas Joonas. Terät ylös. Näin, niin nyt ne kääntyi kaikki tonne eteenpäin. Ja nyt kun sä painat terät alas. Terät alas. Niin tää ei mene mihinkään tästä. Ei mihinkään, se ei mene taivu tämä. Elikkä siis se on täysin jumis tämä mekanismi. Se on tämä pukki on nyt aivan pintees jo ja mutkalla. Elikkä siis nyt kun painetaan terät ylös. Terät ylös. Ja käännetään nämä klivut täältä niin ojennukseen. Näin ne menee tosi helposti. Näin. Ja nyt painetaan terät alas. Terät alas. Näin, niin se pääsee menemään tästä kevyesti näin, sievästi. Ei mitään ongelmaa. Tämä on se juju. Eipä muuta. Kiitos, hei.